Hei, minä olen Saint Hely. Tervetuloa tähän Halloweenista kertovaan videoon. Halloween on amerikkalainen juhlapäivä, joka tunnetaan pelottavista naamiaisasuista, ovelta ovelle kiertämisestä, karkkien keräämisestä sekä keppostelusta. Halloween koostuu itse asiassa kolmesta juhlapäivästä. Ensimmäinen on lokakuun viimeinen päivä, 31. päivä. Ja se on nimeltään All Hallows Eve, eli kaikkien pyhien aatto. Hallow on vanhahtava englantia, joka tarkoittaa pyhää, pyhimystä. Ehkäpä sana on sinulle tuttu Harry Potterista. Kuoleman varjelukset on englanniksi Deathly Hallows. Pyhien aatto eli Hallows Eve sanasta muodostui juhlan nimi Halloween. Seuraavana päivänä onkin kaikkien pyhimysten päivä All Saints Day, 1.11. eli marraskuun 1. 3 × 1, 111, on voimakas numerosarja, joka kuvaa uutta alkua. Halloweeniin kuuluu vielä kolmaskin päivä, eli marraskuun 2. päivä, joka on omistettu kaikille sieluille, ei pelkästään pyhimyksille. Kaikkien sielujen päivä, All Souls Day. Halloweenia pidetään hyvin pelottavana, sillä silloin on tunnetusti tämän maailman ja tuon puoleisen välinen verho hyvin ohut. Halloweenin teema onkin kuolema, ja jo tuon puoleiseen siirtyneiden sukupolvien muistaminen. Jo tämä vuoden aika, syksy, kuvaa kuinka luonto kuolee ulkona. Tämä on myös kuolemaa edustavan skorpionin sesonkia. Pimeys ja synkkyys pelottavat, mutta auttavat meitä tunnistamaan elämän syvällisyyden ja merkityksellisyyden. Ja jokainen elämä sisältää monia pieniä metaforisia kuolemia sekä uudelleen syntymiä, kun me jätämme taakse jotakin, mikä ei palvele meitä enää, ja teemme tilaa jollekin uudelle elämässämme. Pakanoiden, noitien ja vikkojen kalenterissa Halloween tunnetaan nimellä Samhain, lausutaan Savan, ja sitä kutsutaan noitien uudeksi vuodeksi, sillä se aloittaa vuoden pyörän vuoden kierron alun juhlana. Meillä Suomessa Halloweenin tilalla on vietetty kekriä, eli sadonkorjuun päättymisen juhlaa, ja meilläkin vuoden vaihtamisen juhlaa, jonka juhliminen on hävinnyt teollistumisen myötä. Kekri oli ilon juhla, jolloin syötiin hyvin ja vaihdettiin vapaalle vähäksi aikaa. Kuitenkin juhla edusti myös talven yli varautumista ja selviytymistä. Näin kuoleman ja elämän teema jatkuu. Halloweenin tausta on osittain hämärän peitossa, mutta tiettyjen symbolien syntymää voimme spekuloida. Halloweenia edustavat noidat, kissat, luudat ja kattilat. Perustuvat todennäköisesti yksinäisiin tai itsenäisiin naisiin, joita epäiltiin noituudesta, ja heillä vain sattui olemaan näitä tavallisia arkipäivän esineitä ja mustia kissoja. Haamut perustuvat lakanoihin, joilla kuolleet ihmiset peitettiin. Kurpitsat, joita kaiverretaan ja joihin laitetaan kynttilä, juontavat taas juurensa lyhtyihin, jotka valaisivat pimeään aikaan. Mutta entisaikaan se on ollut myös kepponen, jota nuoret käyttivät pelästyttämän kylän asukkaita. Entisajan kepposteluyö tunnettiin nimellä Hell's Night, eli helvetin yö, jolloin nuoret miehet vandalisoivat kylän ihmisiä jopa heidän elinkeinojaan hyvin ikävillä tavoilla. Keppostelu täytyi saada loppumaan, joten keksittiin trick or treat. Kyläläiset alkoivat lahjomaan keppostelijoita, etteivät nämä kiusaisi heidän kotitalouttaan. Lopuksi haluan listata tähän joitain kivoja tapoja juhlistaa Halloweenia. Hyvä ruoka ja juoma on tärkeä melkeinpä jokaisessa juhlassa. Niin on myös Halloweenissa. Hyviä ruokia ovat perinteiset ruuat ja sadonkorjuun antimet. Peruna, ruuat, juurekset, kurpitsa, lämpimät keitot, makkarat, lammas, leivottu leipä, piirakat.
Ja jälkiruoksi suosittelen karkkiomenoita, Halloween koristeltuja kuppikakkuja, maustettua popcornia ja itse tehtyä toffeeta. Juomaksi sopii hyvin alkoholiton tai holillinen siideri, myös vissyllä jatkettu valkoviini, spritzeri tai muuta kuplivaa juhlajuomaa. Juhli Halloweenia pukeutumalla pelottavaan asuun. Emme ole koskaan liian vanhoja, ettemmekö voisi päästä meidän sisäistä lastamme mukaan leikkimään. Voit käyttää luovuuttasi ja myös kokea vapautumisen tunnetta pukeutumalla joksikin toiseksi. Ehkä hän omaa sellaisia ominaisuuksia, jotka auttavat myös sinua löytämään itsestäsi uusia puolia tänä Halloweenina. Seksikkyys on sallittua Halloweenina ja supersankarin asussa voit löytää itsestäsi aivan uudenlaista voimaa. Nautiskele Halloweenin sesongista katsomalla jännittäviä kauhuelokuvia ja TV-sarjoja tai lukemalla sopivaa kirjallisuutta. Tällä hetkellä minä katson American Horror Storyn maailmanlopputuotantokautta, jossa on noitia, kummituksia, demoneja, robotteja, zombeja ja hyvin koukuttavia tarinan käänteitä. Kaikki muutkin tuotantokaudet ovat todella hyviä, jos et ole aiemmin katsonut. Erityisesti Murhatalo ja Noitapiiri sopivat hyvin myös Halloweeniin. Love Witch on yksi lempielokuvistani. Se kertoo naisesta, joka on sydänsurunsa jälkeen syntynyt uudestaan noidaksi ja etsii elämänsä rakkautta. Tämä elokuva on todella kaunis mestariteos ja näkemisen arvoinen. Se ei ole liian pelottava, mutta sisältää seksuaalista kontenttia. Tällä hetkellä luen Alice Hoffmanin kirjaa Noitasisaret, joka kertoo noitasuvusta, jossa tapahtuu traagisia tapahtumia, ennustuksia, mysteerisiä kuolemia sekä niiden tutkintaa ja erilaisia noituuksia. Tästä kirjasta on tehty elokuva Practical Magic, Lumotut sisaret, jonka pääosan esittäjiä ovat Nicole Kidman ja Sandra Bullock. Ja tässä versiossa, elokuvaversiossa siis näihin sisariin rakastuvat miehet saavat päälleen kirouksen ja tulevat kohtaamaan näin ennenaikaisen kuolemansa. Itse asiassa tämä elokuva oli yksi minun lemppareistani jo lapsena. Eli ei välttämättä erityisen pelottava, mutta ei ehkä ihan lapsille sopiva kuitenkaan. Jos et tahdo liian pelottavaa tai eksplisiittistä katseltavaa tai luettavaa, kokeile lasten ja nuorten elokuvia, sarjoja tai kirjoja, kuten Harry Potter, Goosebumps, Sabrina teininoita, Buffy vampyyrin tappaja tai Siskoni on noita. Kaikki nämä ovat loistavia vaihtoehtoja. Halloween päivänä voit juhlistaa Halloweenia erilaisella puuhalla ystävien tai perheen kanssa. Kurpitsalyhtyjen veistäminen ja kodin koristelu Halloween teeman mukaisesti voi olla hauskaa puuhaa. Voitte pelata erilaisia Halloween teemaisia pelejä, kuten muumion sidonta, jossa pareittain sidotaan toinen vessapaperiin niin pitkään kunnes rulla loppuu ja se joka on nopein voittaa. Kokeilkaa Halloween bingoa, joka toimii ihan kuin tavallinen bingo, vain Halloween teemalla. Kasvumaalaus on myös hauskaa ja luovaa puuhaa Halloweenina. Se ratkaisee myös ongelman heille, jotka eivät keksi, miksi haluaisivat pukeutua. Lautapelit ovat hauskoja illanviettoon. Esimerkiksi Cluedo ja Muuttuva labyrintti ovat minun suosikkejani. Halloweenina voit myös kunnioittaa edesmenneitä ja tehdä omia taikojasi. Noitien uutena vuonna on perinteisesti ennustettu tulevaa sekä tehty lupauksia tai manifestointeja tulevaisuudelle. Tee tarot-tulkintaa tai ennusta erilaisista pinnoista tai kahvinpuruista. Yhteen rakkaustaikaan tarvitaan omena ja vesiastia. Kuori omenan kuorta niin pitkään, kunnes se katkeaa itsestään ja anna katkenneen kuoren tippua veteen. Minkä kirjaimen omenan kuori muodostaa, se on tulevan kumppanisi etunimen kirjain. Tässä kaikki vinkit Halloweenin tällä kertaa. Ihanaa huippua Halloweenia sinulle
ja sinulle. Nähdään taas seuraavassa videossa.